Tapparajoukkueesta hyökkää Jori Lehterä. Ensinnäkin onnittelut voitosta ja tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen. Kiitos, kiitos. Vielä tuossa viime metreillä yritin saada Puhakkaa haastatteluun, mutta ilmeisesti Näykiäkin laittoi sittenkin Jorin seinälle. Aika tasasta vääntämistä tänään kahden tasaisen joukkueen välillä. Siinä fanien huutaessa taustalla, niin vedä vähän matsia yhteen. Mikä tänään lopulta sun näkemyksen mukaan ratkaisi teille voiton? No siis ensinnäkin mä yritin tulla tekemään tämän haastattelu. Meillä on noin junnut noin ekana ruokajonossa. Me vanhemmat kerätään kiekot ja nyt me yritetään tekemään niiden haastattelutkin. Myöskin Aleksanteri Kaskimäki neljänneksi IFK-peluriksi, joten alkaa olla ruuhkaa. Kohta täytyy laskea kummalla puolella kaukaloa on. Ollisalo ottaa tässä kohtaa omalle joukkueelleen aikalisän. Niin, eli tässä, onko tässä nyt käynyt silleen, että Salo edes aikalisää ole ottanut? Niin, täällä sanoo koko ajan, nyt voi lukea ihan huulilta, kun Olli Salo sanoi, että en minä mitään aikalisää ole edes ottanut. Ja nyt sitten miettisellään asiaa. Eli siellä joku tuomareista siis luulee, että Salon penkiltä pyydetään aikalisää, mikä ei ole tilanne. Elikkä no, tämä ei ole kyllä ainakaan oman muistiin ole kertaakaan tullut kohdille, että on nimenomaan annettu aikalisää ilman, että sitä on edes pyydetty. No tietysti aikalisää tästä ei nyt lopulta tullut. Pieni tuomareiden suoma hengähdystauko joukkueelle. RD:ltä kiven koma palautetta sinne ja siellä myöskin tuo illana toinen ottelu. Ja oho! Hertti leijaa! Nyt täytyy kyllä todeta, että jos mietit, että mistä tämä hurraahuuto tulee, niin ne järjestyksenä valvojat siellä nyt kihlautuvat, joten onnittelut myöskin Seemorenan puolesta. Vielä toinen järjestyksenä valvoja. Vetää polvilleen ja toinen sanoo, että kyllä, ja sieltä tulee vielä kukitusta ja muuta. Nyt täytyy kyllä sanoa, että rakkautta myöskin ilmassa sieltä niin. Ja korjaan järjestyksen valvoja sekä ensi apuhenkilö. No niin, luulin, että tähän Porin iltaan ollaan kaikki jo saatu. Nyt ollaan saatu kuumuutta, tunnetta ja nyt myöskin rakkautta, joten tästähän ei enää kyllä ilta parane. Katsotaan, onko se sitten välivaihe vai tuleeko sieltä uutta mahtijaksoa maalin takana. Ja nyt kaatuu maali Rajaniemen päälle. Oho, nyt on sitten harvinainen tilanne, nimittäin maali kaatuu Sami Rajaniemen päälle. Mutta onneksi ei satu tästä mitään, vaan Rajaniemi hyvissä ajoin huomasi, että nyt niin sanotusti kaatuu. Ja hän oli valmiina siellä polviasennossa. Tässä nähdään, ja näin ollen ei pääse tuo maali ainakaan tuohon niskaan kaatumaan päälle. Siitä olisi voinut tulla ikävämpääkin tilannetta, vaan kaikki hyvin, mutta me ei näitä käännytymään ihan joka perjantai. Näin. Nyt on kyllä löysä syöttö, ja se tulee suoraan siihen Tommi Kivisten lapaan. 10-34 ja ottelun toista RL. 1-1 tilanteessa mennään, ja Marko Anttila lähtee rangaistusaitioon. Siellä väläyttelee omaa pitkää maalansa. Tässä se tulee vielä uudestaan, ja sinne jää. Oho. Edellisessä tilanteessa jäi, mutta silloin pysyi vastustaja vielä pystyssä, tietenkin ehkä vähän kyseenalainen tilanne, mutta Westerholm tulee ja nyt on Räsänen, pelaa paikan ja mikä blokki! Herranen aika, mitä tekee siellä vielä Olavi Vauhkonen ja Kalpa painaa päälle, siirretty rangaistus on tulossa. Kokenut puolustaja nostaa Peter Tiivolan kautta eteenpäin. Saarela napaa kiekon Lukolle ja sitten maaliin! Ville Leskinen on maalin tekijä ja nyt on sitten kyllä, nyt on melkoinen oho-osaston maali tämä ja menee kauden erikoisiin. Zagi Duulin pyörittää silmiään maskin alla
Nimittäin hän on täysin hölmistynyt. Ville Leskinen vie Kärpät 2-1 johtoon, kun toisen erän, kolmatta erää on pelattu 1,5 minuuttia. Ja nyt on kyllä sitten sellainen maali, että Lukon vaihtoaitiossa katsellaan sinne taululle Tiivola. Ja tästä sitten Antti Saarela. Ja Saarela yrittää syöttöä tuonne toiselle laidalle, mutta kiekko Ville Leskisen kautta Lukko maaliin. No tästä sitten lähtö kohti Oulua. Joukkue matkustaa samalla lentokoneella. Istutteko samalla penkkirivillä? IFK:llä on varmaan business, niin me ollaan siellä perällä sitten. No me päästään sitten varmaan ekana koneeseen. Kiitoksia. Kiitos. Ja ilmeisesti nyt jotain hämminkiä on Plexin kanssa tuolla kulmauksessa. Siellä niin. Mikko Kiikari Kaukokari käy vähän tilannetta toteamassa. Jahas! Ja tämä on tirkistelyluukku nyt lähtenyt sitten Tipo tiehensä. Koska selvää on se, että peliä ei voi jatkaa, mikäli siellä pientäkään mahdollisuutta on siihen, että tuo paikka tuossa laidassa kulmauksessa vaaraa aiheuttaisi. Mutta nyt ei sentään ihan vanhaa kunnon Jesaria laiteta, mutta eipä kovin paljon muutakaan. No niin, sinnehän on melkein tuollainen risuaita laitettu. Hashtag Plexi. Tuomarit toteavat tilanteen. Riku Brander, Mikko Kaukokari. Ollaanko tyytyväisiä? Aiheuttaako vaaraa? Onko terävää reunaa? Peukku nousee ylös, kuten gladiaattorissa konsanaan. Malik nyt on todella vaikeuksissa ja tämä tsekki maalivahdin seikkailu, se maksaa nyt maalin. Erik Riska maalin tekijänä, vai onko se sittenkin Lari Heikkinen, yhtä kaikki. Ei tässä nyt olisi tarvinnut lähteä Malikin tuollaiselle seikkailuretkelle. Kadonnen aarteen metsästys ei tuota kyllä mitään muuta kuin takaisku tässä kohtaa. Ja se nähdään tässä. Totta kai se on Lari Heikkinen. Erik Riska on siinä ensimmäisenä onnitteluja antamassa. Ja Lari Heikkinen myös ollut pirteällä pelipäällä viime aikoina. Tämä on kauden kolmas maali Heikkiselle. Kärppä kasvatti. Siinä avaa Sportin maalihanat. Ja KK ei missään nimessä pitäisi tällaisia armopaloja antaa. Ja sitä kautta myös pelihuumoria tälle kokeneelle vaasalaisryhmälle. Varsinaista peliaika oli minuutti jäljellä, kun otit aikalisäristo. Mitkä oli ohjeet joukkueellesi? No meillä on selvät ohjeet siinä. Yllätys yrittiin tehdä maaliin.